Tuli Hyrden kitarasta kuulaa, mutta ei se haittaa. Kuuluu asia. Pitää hereillä. Se vauhdikas mies toi Hyrde. Pitää pysyä poissa tuon Kanajalan takalta. Voi ottaa kaikenlaista. Niin se meni oikeesti. Hei, älä nyt suutu, ei me ole käynyt mitään. Antti, hei. Pekka on ihan kunnossa. Huutakahan Anttia takas. Antti! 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 Kanajalka sättii siellä. Kutsutaan Anttia lempinimellä Kanajalka. Se on semmonen homma, että näissä hommissa kun ollaan, niin täytyy luottaa siihen, että muun muassa myös ensi kesänä tullaan Kivenlahti Rockiin, eikä vaan? Kyllä. Vaikka bileet on vielä kesken, niin se on vähän elämässäkin, että vaikka bileet on kesken, niin silti pitäisi niinku olla jo seuraavassa paikassa. Tiedättekö mitä tarkoitan? En miekään ole varma. Tänään nimittäin puntaroinnissa jääkö pääkaupunkiseudulle juomaan vai lähtee Lappeenrantaan? Tuo on aika helppo kysymys, tai tuo on yksi vastaus vaan. No kun se asut täällä. Niin sinulla on helppo vastaus. Niin. Ei vaan sinulla. Mikä se vastaus on? Se jää tänne. Usko! Hei!